Moikka! Me päästiin tänään kokeilemaan surffausta tässä aamulla. Se oli tosi hauskaa ja mä pääsin ekaa kertaa kokeilemaan sitä. Mä olin kyllä aika huono siinä, mutta se oli tosi hauska kokemus. Ja nämä ohjaajat oli tosi ystävällisiä ja neuvoi tosi paljon, että miten tehdä se. Ja me oltiin eilen kanssa saman yrityksen kautta kokeilemassa erilaisia vesiurheilulajeja. Eli ne oli oikeastaan semmoisia kumiveneitä, joita vedettiin normaalin veneen perässä. Ja mentiin tosi kovaa vauhtia ja mutkiteltiin siellä järvellä. Ja se oli tosi hauskaa. Ja ne oli tosi nopeita ne veneet. Ja me pudottiin sinne veteen aika monta kertaa, mutta oli kyllä ihana kokemus. Voin suositella.